Mikä on vuodelle 2025 tavoitteesi ja miten todennäköisenä pidät, että se toteutuu? Mun tämän vuoden ehdoton tavoite on juosta 5000 metrin Suomen ennätys ja mä pidän sitä 95% mahdollisena. Se 5% on aina se, että jos loukkaantuu tai tulee jotain ihmeitä, sähköiskuja tai sun muita kummallisuuksia, niin sitten voi olla, että se vähän vie, mutta kyllä se tänä vuonna se menee se Lasse Virénin Suomen ennätys, että katsotaan, että meneekö heti kauden ekassa kisassa ulkoradoilla vai kauden vikassa, mutta jossain siinä välillä. Mitkä ovat vahvuutesi juoksijana ja mitkä kenties kehityskohteita, mitä jatkossa täytyy parantaa? Ehkä mun vahvuudet juoksijana on semmoinen niin kuin pelottomuus, että mä en ole koskaan minkäännäköisiä niin kuin kovia treenejä tai kisoja pelännyt. Että mä tuon itteni aina niin kuin pelikentille, oli mä sitten täydellisessä kunnossa tai epätäydellisessä. Että ehkä se, mitä enemmän sä niin kuin uskallat kisata ja vähän keskeneräisenäkin kisata, niin musta tuntuu, että se kasvattaa luonnetta. Ja kehityskohteista on ihan täysillä se, että joskus tulee heikkoja hetkiä, ettei jaksa välttämättä treenata, niin pitäisi pystyä saada semmoiset niin kuin työrukkaset useammin vuoden kierrossa käteen ja pitäisi uskaltaa juosta sitä määrää enemmän. Millaisen vinkin antaisit nuorelle juoksijalle, joka kenties harkitsee kestävyysjuoksuun panostamista? No mä sanoin, että ei kannata asettaa itselle liian kovia tavoitteita. Että alkuun kannattaa niin kuin vaan urheilemisen takia ja antaa sen niin kuin juoksemisen viedä. Et siinä kohtaa kun se vie, niin kyllä ne tulokset tulee ja sitten kun tuloksia rupeaa tulee, niin uskaltaa asettaa isompia tavoitteita. Et unelmat ja tavoitteet on mun mielestä kaksi eri asiaa. Et unelmoikaa tosi paljon ja isosti ja piirtäkää niitä unelmia taivaisiin, mutta älkää liian nopeasti miettikö, että teistä pitää tulla olympiavoittaja tai lopettaa. Että nauttikaa siitä ja pienistä tavoitteista ja pienistä puroista tulee suurempi joki. Mitä sanoisit, olisiko jotain vinkkiä kuntojuoksijalle, miten juoksusta voisi nauttia tai miten siinä voisi kehittyä? No ehkä se kuntojuoksijoille, mullakin on muutamia ystäviä, ketkä juoksee, niin mä aina sanon sitä, että lenkin tarkoitus ei ole niin kuin että sä kuolet lenkille tai että sulla on tosi väsynyt olo. Lenkin tavoite on se, että sä niin pääset siihen flowhun ja sä nautit siitä. Niin kannattaa pikkuhiljaa etsiä se oma niin kuin flow-tila ja se, että miten siitä nauttii. Että aina kun menee ulos lenkkarit jalassa, niin se ei tarkoita sitä, että tarvii niin kuin juosta täyttä. Muistakaa, että juoksemistakin voi oikeasti nauttia kuntoilijanakin. Että se ei ole vaan meidän niin kuin huippu-urheilijoiden niin kuin huvi, vaan se on kaikille. Että hankkikaa hyvä porukka ympärille. Sosiaalisuus on kumminkin tosi kiva myöskin juoksemisessa, niin hyvä porukka ympärille ja uskaltakaa juosta hiljaa. Mitä hiljemmin te juoksette, niin mä uskon, että sen niin kuin kivempaa se on.